Mikä on tulevaisuuden ammattisi? Haaveiletko herkkuammatista? Tiesitkö, että ammattikeittiöalan osaajia työskentelee lähes 20 000 eri toimipisteessä ympäri Suomea? Perusruoanlaittoa, tilaustarjoulutehtäviä, asiakaspalvelua, esimies- ja päällikkötehtäviä ja asiantuntijapalvelua. Tehdään tässä tilaustarjoilua voileipäkakkuja, täytekakkuja, sämpylöitä, illallisia. Sitten meillä on isoja pikkujouluja. So every day we have a different shift and I'm so happy to work here. Suuri osa päivittäisistä aterioista noudattaa erilaisia erityisruokavalioita. Se on siis ihan mieletön luovuus, mitä sä voit itse tässä tehdä ja voit luoda itseään ruokien muodossa. Ja tämä on hirveän monipuolinen työ, että sulla ei ole koskaan kahta samanlaista päivää. Jää tosi hyvin vapaa-aikaa sitten harrastuksiin ja ystäville ja kaikille muulle. Opintojen kautta on mahdollista edetä esimiestehtäviin. Pohjakoulutus on sama, ravintolapuoli keskittyy enemmän niihin pieniin annoksiin. Enemmän sitä kastikepohjien keittelyä, semmoista, mikä vaikuttaa sitten siihen ruoan esivalmisteluun. Kun taas suurtalouspuolella käytetään useimmiten valmiit pohjia. Et se työ nopeutuu, koska meillä on määrät ihan erilaisia kuin ravintolapuolella. Ammattikeittiöissä huolehditaan kestävästä kehityksestä ja työskennellään ympäristöä säästäen. Meillä vaikka torilla kävelemään, niin sieltä tulee paljon uusia ideoita, jotka näkee eri raaka-aineita, että mitä näitä voisi käyttää eri tavalla, mitä on tähän asti käytetty. Tuoreista raaka-aineista tulee aika upea maku sinällään. Ja jos näkee jotain reseptejä jossain, niin täällä saa ihan vapaasti kokeilla uusia ohjeita. Ruokaturvallisuus ja tyytyväiset asiakkaat ovat toiminnan perusta. Monipuoliset ruokavaihtoehdot, värikkyys ja kattaukset tekevät ruokailusta arjen juhlahetken. Tämä on arvokasta työtä. Ammattikeittiöalalla ovat tulevaisuuden osaajia. Opiskele herkkuammattilaiseksi.